Moi, mä oon Tomas. Tähän yritän saada joku tämmönen hahmo, en tiedä, minkä mä haluan, mutta mä haluaisin, että olisi teille yllätys. Eli 4 tämmöistä boksia. Eli 2. Kakkaa. Ei kakkaa. Yritän saada vähän tälle. Siinä oli alussa semmonen aika pitkä klippi, jossa mä ostin yhden. Mä ostin sen. No, minkä mä ostin tuossa? Täältä El Primon. Kerellään tästä vähän tätä. Pitäisi saada 200 nyt tästä näitä kulikoita täyteen, nyt me saadaan nyt boksiin. Tuossa näkyy vähän. Nyt yritän. Siis tämmösiä me yritettiin. Yritetään saada 10. Että me saadaan yksi bravoleita. Mutta sitten tuot tuli bull. Okei, tuli bull sieltä. Se on se, että mä halusin vaan. Se yksi semmonen oli se, jota halusin. Mä voin saada tästä vähän rankkiä näille. Vaikka bulle. Okei. Jollekin, vaikka ei ole primolle eka rankki. Jollekin toisellekin, vaikka eka rankki. Ei tule. Ei Bibille. Emtsille. Mutta. Miten saada vielä? Toinen tämmönen. Tän 2 tämmöistä. Tuliko sunkinkaan? Ei ole tullut vähän aikaa videota, ettei joskus, kun mä edes mennyt vaan, niin silloin tulee. Mä sitten nyt vähän päivinä mennyt sille jonkun takia. Ei ole päässyt kai. Nyt yritetään. Tuollaisia me saatiin, noita ei tarviikin. Ei gugu. Lol. Me saatiin 5. OMG. Vika. Prok tuli sieltä. Mennään nyt hankkii tää. Tätä mä halusin ostaa tän skinin. Tän siis tän bravoleerin. Eli nyt on vähän nopeutettuna. Jaa, toi nopeutus nyt stoppas. Tästä näkyy. Mä ostin tän Jessi. Ja nyt yritetään vähän saada näitä muita. Tulisi enää. Että yritetään saada 1 tommonen. Ja tämä nyt saatiin tästä 5. Yritetään täältä. Jes! Me saadaan. Saadaan taas 1 hahmo. Taks. Meillä on siis 2 vaihtoehtoa tässä. Dynamite tai Colts. Ja mieluummin ottaisin kyllä Dynamitein kuin Coltsin, koska kun pitää näistä piirretystään tästä hienompi, niin en tiedä onko tämä mut hieno, mutta tää nyt tää Dynamite silti. Otetaan seuraavaksi toi Colts. Yritän saada se, niitä. Täältä pitää tulla. Mutta kun ei tarvii enää 1, tarvii enää 1. Joten yritän lähteä juttu, että me saadaan toi. Tai jos se tulee jostain boksista, niin sitten on eri asia. Sitten me yritän saada jotain kalliimpaa. Mulla ei ole vielä aika mitään harvinaista.
Jee, me saadaan. Näytän. Eli kai näette mun bravuretit. Ei mulla mitään, mulla on jotain eeppisiä tyyliä, että ei mulla mitään mytikkiä vielä, joten otan tää Cold Stout. Miten saada näitä kuikoita? Miten saada vähän noita energiajuomia tai noita ihmeen chipseilla saa noita bravureita. Okei. Tuli näitä chipseilla saa bravureita. Niitä nyt tulee koko ajan. Eikö sinne tule pitää bravureita tai juomia? Mun 100 lonkkeja. Mulla 0 juomaa. Ehkä tää video oli tässä ja moikka.